Forum-teatteri on voimakas menetelmä, jossa draaman avulla pyritään muuttamaan yhteisön asenteita ja käytöstä sorrettujen voimaannuttamiseksi. Teatteri paljastaa yhteisössä esiintyviä epäkohtia ja osallistaa yhteisön hakemaan niihin muutosta. Tammikuusta 2018 lähtien Forum-teatteria on käytetty Etelä-Tansaniassa 9 koulussa tyttöjen syrjinnän lopettamiseksi. Oppilaat ja opettajat ovat onnistuneet herättämään tietoisuutta ja keskustelua kulttuurisista käytännöistä, jotka loukkaavat tyttöjen oikeuksia. Katika huo mchakato wa kutunga hadithi fupi, lazima ajue lengo ni nini, kwamba je, nitapeleka nini mbele ya hadhira. Kwa hiyo akishajua ataandika, tunasema script, yani kwamba maelezo mafupi ama kifungu cha habari ambacho yeye kule kitamuongoza katika kuwasilisha ujumbe wake. Baada ya hapo atawasilisha mbele ya hadhira ama mbele ya jukwaa. Jamii inakuwa pale, itaulizwa changamoto iliyopo, watapata nafasi ya kujadili kwa pamoja. Lakini pia kupitia sanaa hii, watapata nafasi ya kuamua maamuzi, kutoa suluhisho kwa changamoto zinazowakabili. Tofauti na ambavyo kama tungempata mtu akaandika magazeti, akaandika hotuba, akaleta labda kipindi na redio. Lakini kupitia Forum Theater, kwa sababu imewakutanisha kwa pamoja, wamepata nafasi ya kujadili kwa pamoja na kupata suluhisho la changamoto ambayo inawakabili. Nina imani kama Forum Theater ikifanywa vizuri, itakuwa kitu ambacho kitasaidia sana kutatua changamoto mbalimbali, si tu shuleni, lakini pia hata katika jamii. Liike ja Sports Development Aid järjestivät Forum-teatteriseminaarin opettajille, näyttelijöille ja paikallisille viranomaisille. Osallistujat kokivat Forum-teatterin erinomaiseksi työkaluksi heidän yhteisöjensä kehittämiseksi. Tämä johti muun muassa siihen, että 4 kuuluisaa näyttelijää ottivat Forum-teatterin käyttöön myös eri tapahtumissa Dar es Salaamissa. It can help them to overcome. They learn something, they will remember, because this is sticking in their head, because they were learning through actions. Now if it is sticked, they will apply in their real life, that is, this is bad, let us go this way. So it helps to overcome the problems which happen in the society. It's good to take the students and the community together to see how they can answer the challenges. The Forum Theatre is taking the communities to the play, that the communities feel that we are part of the problem and we are part of the solving problem. Forum Teatterilla on ollut paljon hyviä vaikutuksia. Näyttelijät ja viranomaiset haluavat teatterin leviävän 17 suurimpaan kaupunkiin Tansaniassa ja myöhemmin kattamaan koko maan. Tämä tavoite on saavutettavissa valtakunnallisen näyttelijöiden järjestön avulla, jolla on jo valmista toimintaa joka läänissä. Tukemalla toimintaamme autat meitä kouluttamaan lisää Forum-teatterin ohjaajia ja näyttelijöitä. He käyttävät tulevia taitojaan auttaakseen järjestöjä ja yhteisöjen heikoimpia kaikkialla Tansaniassa.